Gimana? Tamanna. Pitkään kääntää, mutta ei varmaan kiristy. Joo, menee jo loivasti vissiin tonne. Vähän tärre. Ihan niinku vähän täristäis. Aika paljon. Loivasti menee. Arvaa sen tuosta. Vähän enempi kääntä. Sinne vaan. Sinne valtion merkillä. Vasen oikee. Kolmiokin vielä. Ja oikee tiukka vielä siitä. Sinne jo. Ja oikee. Eiköhän ole loivan makunen tämä. Ja tiukka tosta. No sinne jo. Onko kans aika tiukka? Ei ole niin tiukka. Ja tiukka vasen. Sinne kaasupohjassa ylös vaan. Sinne vaan. Ja vasen loiva. Ja yli vaan. Ja pitkä vasen. Urassa vaan, niin kyllä se kestää. Ja vähän tiukempi oikee tosta tonne. Ei se kuitenkaan mikään 90. Joo, sinne vaan. Sinne vaan. Ja loiva vasen. Ja loiva oikee. Aivan hei, joo. Valtion merkillä oikee, ei kun se on pitkä valtion merkki, siinä oli 1,5 kilsaa. Sinne vaan jo. Ja tiukka oikee. Sinne vaan. Ja tuolta tiukka oikee. Sitten on tiukka vasen tän jälkeen tästä. Oikaisu este. Noin. Ja sitten tuolta ladon nurkalta kääntää oikealle. Näyttää, että menee vasemmalle, mutta kääntyy oikealle. Hän voi mennä, mutta käännät vaan oikealle. Aika saa, niin mikä? Ja voi mennä, nää on ihan loivia tästä. Toikin menee loivaan tonne metsän sisään. Vähän kääntää lisää. Oikeeta. Ei oikein muista. Ja tosta vasenta. Ei paha. Ottaa ton vähän. Ja tosta lisää. Tonne vaan kaasupohjassa. Vähän pois, sit on valtionmerkillä. Sinne vaan vielä. Toi vähän ahistaa tää vasen ja sitten oikea perä.
asento tosta. Ja sit tää kääntää pitkään oikeet. Ja 90 oikee asfaltilla. Sinne vaan. Sitten on huomiolla tiukka oikea talo ulkomutkassa. Se on oikeesti sitten aika tiukka toi. Avaa sen tästä. Vähän kirra. Joo, aika tiukka oikea. Jatkirala vielä. Kestää kyllä. Vähän kaksosaisen näköinen oikee menee loivasti tonne paalien taakse. On tää sama kuin viittaa, ainakin tää osa, tää asfalti. Kirraa vähän. Ja kääntääkö vähän lisää jostain. Tää on tiukka sitten tämä. Tää mennään loivasti. Loivasti vasenta. Sinne vaan ja oikeeta loivaa siitä. Oikeeta notkoa ja sitten on vähän terävämpi vasen näyttäisi olevan tosta. Saattaa vähän kiristää tosta. Sinne vaan. Joo, loiva oikee. Sitten en osaa sanoa. Menee varmaan vasemmalle tästä. Ja oikeeta. Sitten huomiolla tuolta nypyn päältä joku nopea plussa tai eri oikee. Tästä vielä ja tosta kääntää. Sitten maali. Tästä. Ei ole mikään tai vika oikein. Ei niin, mutta kun siinä on mennyt.